Pyörii. Meillä oli ihan selkeät tavoitteet ja odotukset kaudelle, mutta kyllä se osoittautui aika haasteelliseksi sitten kaikkien ongelmien ja konerikkojen myötä, mutta onneksi saatiin loppukaudesta paketti kasaan ja päästiin Ruotsissa ajaa ennätyksiä. Me aloitettiin kausi huhtikuussa Tampereen Hot Rodded Rock Showssa. Esiteltiin siellä Panox Fanikaari ja tiimin uusi ulkoasu ja väritys. Ja vastaanotto oli tosi lämmin ja kiinnostunut, eikä varmaan vähiten tuon Panoksen myötä. Ja kausi päätettiin Lahdessa jenkkiautonäyttelyyn, missä oltiin paikallisesti esillä tuomassa yhteistyökumppaneita. Ja väliin mahtuu myös vierailu Kivimaan koululla Lahdessa, missä oltiin oppilaille tuomassa lajia esille. Ja muutama yritysvierailu, missä moottorikäynnistysnäytökset oli varmasti se vetonaula. No, meidän tuo uusi moottori on osattu puhdistussuhteeltaan vähän erilaiseksi kuin oletettiin ja sen takia lähdettiin Tirppiä varten testaamaan tuonne motoparkkiin avauskisaan, mutta ei me saatu oikein pitoa siellä tuolle vehkeelle ja ei saatu niitä säätöjä mitä olisi haluttu, mutta nähtiin, että kaikki toimii ja sitten lähtöalun muutoksia mitä oltiin tehty, niin ukot saatiin ajettua niihin sisään ja pienet lastentaudit niistä hommista pois. No, Tirppiin lähdettiin isoilla odotuksilla ajamaan, että 5.7 ja 400 loppareita oli selkeä tavoite. Ja ne meinasi tyrehtyä sitten heti kärkeen jo katsastuksessa. Oli vähän vanhentuneita osia ja suurin ongelma oli sammutusjärjestelmän pullot, mitkä oli liian vanhat. Ja tuomio oli se, että ajot loppuu siihen, jolle uusia pulloja löydetä. Sitten onneksi Mats Brakilta ostettiin sammutusjärjestelmä kokonaan, mikä vaihdettiin siinä yön tunteella, että päästiin kisaan mukaan. Muuten sieltä ei oikeastaan mitään käteen jäänytkään. Perjantai pelkkää sutimista ja yksi hihna poikki ja vähän muuta remonttia. Lauantaina sateen takia yksi veto ja sekin meni savuille. Sitten vasta illalla tajuttiin, että me ollaan aika mettässä säätöjen kanssa ja muutettiin sunnuntaille, mutta ei se oikeastaan auttanut. Se meni savuiksi eikä purjetuslähtö ja kisa oli oikeastaan siinä, että ei yhtään ehjää vetoa ja pettymys oli kyllä kaikilla melko monen. No, Tirpin jälkeen me sitten päätettiin, että mennään Drag Weekille testaamaan, että pakko on saada jotain tolkkua noihin säätöihin. Ja siellä lauantai sateen takia jäi ajamatta, sunnuntaikin jäi sitten yhteenvetoon. Lähdön jälkeen kakkosen tulppa pimeäksi 300 metrissä, kolmosen mäntä suli ja siitä lopuksi ykkönen puhalsi liekin pihalle ja sotku oli melkoinen. Ja aika kuitenkin 6.04, että siellä on vähän uskoa kyllä, mutta 4 päivää aikaa nitroihin ja välissä piti hoitaa Malmilla FOR:n pressitilaisuus, niin ei muuta kuin varamoottoria paikalle ja rikkinäinen motti purkuun ja Soiniarille hitsaukseen. Täällä oli Malmin lentoasemalla Nitronatikoiden promo kautta lehdistötilaisuus ja siellä oli paljon lehdistöedustajia paikalla ja se oli oikein hyvä lämminhenkinen tilaisuus ja hyvä fiilis olla siellä ja tuoda lajia esille ja totta kai promota myös Nitronatikoita ja meidän omia yhteistyökumppaneita. Ja lopuksi sitten käynnistysnäytös siinä ja kyllähän se saatiin raikuvat aplodit, kun vähän vanhaa rouvaa kiusattiin pukemaan. No, Nitronatikat alkoi tietysti taas sitten jo
tutuksi käyneellä moottorin vaiholla, että varamoottori pois ja niputettiin uusi korjattu moottori takaisin paikalleen. Ja lämpärissä kaikki toimi, mutta sitten ekalla värässyllä pönärissä niin öljyvuoto ja homma jäi siihen. Ja tokaa vetoon rata oli jo niin kuuma, että meistä osattu arvioida ja pito irti viivalta ja hirmus ladi päälle ja sitten rullaantiin maaliin. Kolmas veto ihan suht OK 605, tosi miedoilla säädöillä. Tietysti kuski vähän hölmöili vaihteiden kanssa, mutta neljänteen 602 aika. Muuten ihan hyvä veto, mutta maalin jälkeen alkoi tapahtuu. Molemmat jarruvarot repes, injektorin läppäakseli poikki, sopparanan vaijeri poikki. Motti huuti rajoittajaa vasten niin kauan, että se ampui backfirein ahtimeen ja sitten tuli romua taas kerran. Ja mikä pahinta, niin ahdin halkesi siinä hötäkäs, mutta saatiin yön tunteina aamuksi auto kasaan takaisin ja pudotukseen Juhan Lindbergiin vastaan, mutta ei vei. Juhanin 5-5 oli liikaa kyllä, silloin niin kova ylivoima, että ei voinut mitään ja kisa oli siinä, mutta kyllä jätkät oli ihan puhki sen reissun jälkeen, että hirveä määrä duunia tehtiin taas kerran. Eli nitrojen jälkeen aukaistiin sen verran mottia, että nähtiin missä kunnossa ahdin on ja huomattiin, että se halkeama oli pikkasen auennut lisää ja ei sillä uskalla enää ajaa. Onneksi löydettiin tuosta kotimaasta toiset kuorit, että saatiin ahdin kuntoon ja päästiin tuonne Tokaan Tierppiin vielä Tönäseen vikakisa tälle kaudelle. Ja siellä homma meni ihan hienosti. Eka värässy ajautui keskiviivalle, joutui nostaa kaasun, lähti ihan nätisti viivalta. Tokalla vedolla 5.83, mikä oli meidän oma ennätys pikkasen kiemurrellen. Kolmanteen vähän lisää voimaa ja 5.81 taas ennätys. Ja rupesi tuntua, että tähän kulkee tämä vehje hienosti nyt. Ja neljäs veto oli ihan jouluveto. Pikku pedalluksella uusi Suomen ennätys 5.77 ja 402 loppareita. Ja kyllähän se oli joka jätkällä suu messingillä siinä kohdassa. Ei mitään ekalle pudotusrundille Oksan Joni vastaan. Voitin lampulla aika selkeästi viivalla ja johdin 300 metriä asti. Sitten taas kerran liekki kannen ja lohkon välistä ja veto oli siinä, että Joni pääsi ohitte ja voitti vajaalla 5 satkulla sen vedon. Mutta hyvä setti oli siellä, että vaikka nyt hajoskin, niin saatiin auto toimimaan ja kulkemaan, että siitä on hyvä jatkaa ensi kaudella. Kausi oli tosi raskas ja hirveän määrä töitä tehtiin kesän aikana ja mä oon tosi ylpeä jätkistä, että ne jaksoi vääntää se koko kesän mun kiukuttelusta huolimatta ja tosi ylpeä siitä, että me saatiin tuo meidän kaksivaihteinen kombinaatio laukkaamaan on kovaa tuolla Tierpissä ja siitä saatiin palautetta hyvin muiltakin ja hämmästyksiä ja siitä on tosi hyvä jatkaa niin kuin ensi kaudelle, missä tarkoitus olisi taas ajaa molemmat Tierpin kisat ja meidän oma nitronationaalista totta kai ja haaveena kovasti, jos päästä Hockenheimiin nitrolympiksiin kanssa ajamaan. Toivottavasti saadaan vaan rahoitus kohilleen kaikkia varten.